Moikka ja tervetuloa Valkmuusan kansallispuistoon tänne Pyhtäälle. Aika lähellä Kotkan kaupunkia, mutta tänään mennään katsomaan Morovuoren reitti ja tää on tämmönen kiva 2 kilometrin pätkä ja nähdään se Morovuori, suoalueet, mitä ne tulee eteensä tuomaankaan. Ja totta kai kun Tampereella on syntynyt, niin toi morosana on ihan mukava kuulla tämmöisenä vuoren nimenä. Tämä tarkoittaa muuten kiveä täällä päin. Moro moro. Maasto näyttää olevan täällä tämmöistä vettä läpäisevää hiekkamoreeni pohjaista ainesta, eli oikein hyvää puolukka ja miksei mustikkametsääkin, kuivaa kangasmetsää. Suoalueet jää sitten tonne selkeille suoalueelle ja käsittääkseni jopa yli 40 suotyyppiä on tunnistettu täällä alueella. Keli on aika vilpoinen, ei täällä kuin 4 astetta lämmintä viikkovappuun tai vajaa viikkovappuun. Ja yhtäkkiä keväiset lämpötilat putos tämmöisiin pieniin lukemiin. Onneksi ei saada vettä ainakaan juuri nyt. Ja suoalueelle kun ollaan menossa, niin kyllähän sitä suoaluetta pitää tässä pikkusen kurkistaa jo, vaikkei tämä varsinaisesti ollut se kohta, minkä ollaan tulossa. Ja väliaikapaikka Piifeltin salmi, se on tossa noin ja kohta nähdään miltä se näyttää. Morovuori, vielä 1 kilometri polkua. Tää Valkmuusan kansallispuisto, tämähän on perustettu tietysti luontoa varten, mutta vasta 1990-luvulla. Ja toki meille kaikille luonnonkävijöille iloksemme, kokemuksena, miltä tämä luonto Suomessa näyttää. Tässä kenties nähdään palokoroa, eli merkkiä tulipalosta ja jatkuu tonne ylöskin asti. Todennäköisesti joskus täällä on metsäpalo ollut. Mäntynästä yleensä selviää. Ja maasto täällä vaihtui enemmän tämmöiseksi korpityyppiseksi metsäksi. Joku lintu on käynyt täällä luultavasti askartelemassa ja olisikohan niin, että täällä on palokärjen, ei käden vaan nokan jälkiä. Sen verran poiketaan polulta tai kurkataan vähän suoaluetta. Varotaan astumasta kuitenkaan suon silmään. Ja niin vaihtuu jälleen maisemat. Metsiköstä päästään tämmöiselle pienelle aukealle. Mutta nyt nähtiin jotain mielenkiintoista. Täällähän on luola. Mennäänpäs katsomaan. On tämän joku muukin löytänyt, koska oikein polku johtaa. Tässä tarvitaan pieni apuvalo päälle, että nähdään luolan perälle. Terveisiä luolasta. Ihan viihtyisä paikka se oli. Nyt me jatketaan silti matkaa. Ja hieno kallio. On tosi hienot kalliot.
ja enää 200 metriä sinne Morovuorelle. Pieni spurttailu sinne ja kohta ollaan perillä. Tästä kun lähtee vetämään 100 metriä, niin oma suosikkipaikka tulla juoksemaan olisi tämä. Luultavasti saadaan aivan maailmanennätystason aika. Nimittäin ikinä en muista, että 100 metriä olisi mennyt näin nopeasti. Enää toinen 100 metriä jäljellä. Hieman kurkistellaan ja tästä mennään eteenpäin. Aika mahtavat on nämä kallioseinämät tässä. Ootko nähnyt tämmöisiä pitkään aikaa missään? Siellä toi somma. Se kasvaa vähän saniaistakin tai mitä tuossa puolivälissä. Aika siisti. Voisi kuvitella, että jään ja lumen aikaan tässä on sellainen pieni jääputous. En tiedä, mutta saattaisi olla. Alkumatka oli tasasta polkua. Nyt on jo tämmöistä vähän juurakkoista. Ei siis täysin esteetöntä liikkumista. Siinä on jäänyt puu konkeloon. Ja saavutaan autiotuvan äärelle. Tässä onkin hyvä paikka pitää pieni evästauko. Kahvia termosmukeista. Ja voileivät totta kai. Nyt päädyttiin tänne Morovuoren tuntumaan. Tiedätkö mitä esineitä nämä ovat? Sillä voi pilkkoa puita laittamalla siihen puun ja lyömällä toisella esineellä päälle. Raskaalla sellaisella, niin puu halkeaa ikään kuin kirves väärinpäin. Hetki. Jaa, päivä. Tulkaa toki sisälle. Mennään katsomaan, miltä täällä autiotuvassa näyttää. Täällä on meillä aika hämärää, mutta meillä on puuvarasto, pieni parvi siellä ja vieras tupa. Täältä näyttää autiotuvassa. Onko vanha Högforsin liesi siinä vai minkä valmistajan onkaan, mutta siinä voi keitellä turvallisesti katetussa, suojatussa paikassa ruokaa itselleen omilla astioilla. Näkyy täällä jotain astioita olevan talonkin puolesta. Tänne on jotkut matkalaiset jättäneet nimiä seinään. Klapeja pääsee tekemään toki ihan tavallisellakin kirveellä. Kyllä nämä on retken kohokohtia, kun pääsee nämä eväät syömään. Ja kun termospullo napsastaa auki, niin kahvin aromi tämmöisessä kivassa retkipaikassa, kun keli on vielä vähän tämmöinen kylmä, 4-5 asteinen, niin tuoksuu ja se fiilis, se vie mukanaan. Joo, hei. Aika pitkällä jo tässä reissussa. Vielä se tärkeä juttu. Me kiivetään sinne Morovuorelle. Sinne siis, älä vielä poistu. Sitten sinne vuorelle. Tie vuorelle se lähtee tästä autiotuvan tuntumasta.
Ei muuta kuin mäkeä ylös. Enpä ole ennen nähnyt, että kuusi kasvaa kiven rungosta, mutta aivan selviä kuusenoksia siellä näkyy. Siinä on ihan pystysuorapudotus. Sitten vähän kurkistaa, miltä täällä näyttää. Aika jyrkän on näköistä. Täällä on varovainen. Rohkea rokansyö. Ups! Selfie-tikku pelasti tilanteen. Ei hätää. Muurahaisillakin merkkejä elämästä. Heti kun aurinko vähän lämmittää, niin tilanne näyttää lohdullisemmalta. Nyt ollaan siinä luolan kohdalla näistä voimalinjoista. Siitä sen tunnistaa. Ja nyt kun ollaan Morovuoren päällä, niin mikä sen parempi paikka on juoda kahvia, nämä loput, mitä tässä on jäljellä. Ja nyt lähdettiin polkua pitkin opastamatonta reittiä kohti paluupistettä. Ja tätä Valkmusaa, tätähän kutsutaan Etelän Lapiksi. Maasto mukailee sen kaltaisia näkymiä. Ihan luonnostaan. Vaan eipä täällä poroja ole. Viimeistään sen voi tajuta siitä, että kaikki jäkälät on syömättä. Onneksi niin. Keli täällä alhaalla huomattavasti viileämpi, mitä oli tuolla Morovuoren päällä. Onko tämä nyt sitten sellainen käänteispökkelö? Ja niin saatiin Valkmusan reissu taas päätökseen. En tiedä, mistä tämä Valkmusa-sana tulee. Jos sä tiedät, kerro mulle vaikka tuossa alla kommentissa. Ja me mennään seuraavaa videoa kohti. Moi moi!